mä olin tänään siellä tallilla ja se meni ihan yllättävän hyvin, ottaen huomioon, että tää oli mun 5. kerta kun mä olin siellä ja ensimmäinen kerta kun mä olin ihan täysin yksin. Ja mä oon oikeasti tosi tyytyväinen siihen, miten se meni, koko juttu ylipäätään. Et tietty mua aluksi vähän jännitti, että miten mä nyt ihan oikeasti pärjään tän heppamuorin kanssa siellä yksin. Koska se tosiaan on vähän semmonen, että se on hirveästi sen varsansa perän, joka on jo tosin 5V, mutta se on kumminkin tosi varsan perään olevainen, jos näin voisi sanoa. En osaa taaskaan muotoilla lauseita oikein, mutta paki. Niin, tosiaan olin siellä tallilla ja haisin siitä sisälle niin kuin piti. Ja vähän se siinä aluksi hermoilija oli semmonen kauhean steppaavainen ja näin, mutta mä nyt toki komensin sitä olemaan kiltisti ja kyllä se siinä sitten oli ihan rauhassa. Ja se köpötteli, kun siinä kentällä meni ihan hyvin, että mulla on sitten itse asiassa pieni videopätkää. Mä ajattelin, että mä laitan sen tähän videon loppuun. Ja tässä viime päivinä ei ole oikein ollut mitään muuta kuin ajelua. Että me oltiin Rainbow Kingin kanssakin tossa eilen ajelemassa. Mä kävin moikkaan sitä, kun se muutti tonne Tampereelle. Ja kävin siinä vähän sitä auttaa sen muuton kanssakin. Ja ihmeteltiin, kun ei saada jääkaappia toimimaan, että mikä siinä on. Mä kyllä sanoin Kingille, että siellä ei ole töpseli seinässä. Ja sitten se oli, että kyllä sen pitäisi olla. Ja no, sit se totesi, että se katsoo sen huomenna yhden toisen ihmisen kanssa, joka siellä tulee käymään. Ja tänään se sitten sanoi mulle, että niihin jääkaappi toimii, että siellä ei ollut se töpseli seinässä. Sitten mä olisin, no mähän sanoin, että se ei ole seinässä. Sitten mä ajatin tuon pitkin Tamperetta ja tälleen ei sen kummosempaa. Ja sitten toi Punis teki tänne yllätysreissun tuossa loman aikana. Se vaan tuli meille, kun se oli vienyt pikkuserkkunsa pois. Niin hän tuli silleen, moro, mä tulin. Mä oli kyllä tosi kiva yllätys, tykkäsin. Ja niin, mä oon ajatellut, että mun pitäisi mennä kampaajalle, koska näkyy, nää on vähän huonokuntoiset nämä hiukset ja tämä koko hiuslook ei enää miellytä minua, haluaisin jotain muuta. Ei mitään radikaalia, mutta jotain pientä muutosta. Ja tosiaan kun tää sivusiili tässä on kasvanut pikkuhiljaa pois, niin se on kauhean semmonen paksu, kun nämä muut hiukset täältä on leikattu niin kauhean ohuiksi, niin sillekin täytyisi keksiä jotain mukavaa. Ja tosiaan, niin, ei sen kummempia. Ihan perus elämää, kotona auttamista, tallilla olemista, ajelua ja tämmöstä, mitä nyt työttömällä muuten voisi ollakaan. Mutta joo, nähdään me sitten ensi vlogin merkeissä.